Juuso Aal, kommentit ottelusta. No joo, eka täytyy sanoa, että pitkä matka on jukkuriporukka tullut. Joskus on pelit ollut Pieksämäen kuplassa ja nyt kutsuttuna hienolla Mercedes-Benz Areenalla hienossa tunnelmassa. Itse otteluun, niin ensimmäinen erä pelattiin hyvin, oltiin parempi joukkue. Saatiin hyvää hyökkäyspelaamista aikaa, luotua paljon maalipaikkoja. Karvattiin tosi nälkäisesti. Sitten toiseen erään niin tahti muuttui. Oltiin perässä. Oma puolustuspelaaminen ei ollut riittävä terävää. Jouduttiin ottaa aika paljon jäähyjä, joka sitten söi meidän terää hyökkäyspelaamisesta. Alivoimapelaaminen toimi hyvin, piti meidät kiinni tuloksissa. Kolmanteen erään saatiin riviä vähän kasaa paremmin ja hyvin lähellä oltiin tasoittaa tuossa ihan ottelun lopussa, mutta Petri Vehanen veti siinä pitemmän korren. Hiukan epätasaista pelaamista siellä vaihtojen ja erien sisällä, että tasaisuutta tarvitaan vielä sinne lisää, niin hyvä tästä tulee. Selvä, kiitos.